Tervehdys on suurleuka täällä ja olut-testit jatkuvat. Mulle uusi tuote, läskiliskoa. Tää on kyllä tuttu merkki, mutta uusi tyyli laji kokonaan mulle näiltä. Eli oluena tällä kertaa Fat Lizard Backdrop Porteri. Tää on 5,5% kauppavahvuuden porteri. Amerikan porteri, mikäli tätä on uskominen. Ihan nätin näköinen purkki kyllä. Ja siinä on se on Suomesta, Espoosta. Aito pienpanimo ollut. Se on hyvä, että ei ole feikki pienpanimo ollut. Tää on taas näitä hölmöjä purkkeja, missä on tää tämmönen vähän suurempi luukku. No joku voi ehkä noista saada jotain nautintoja, mutta mie en. Tuohon se on savukala vai mistään se johtuu? Ehkä vähän kissan ruoalle. En ole kyllä kumpaakaan niistä kosketellut vähän aikaa. Mulla ei jostain kumman syystä ole aivan järjettömän suuret odotukset tätä juomaa kohtaan, mutta se voi olla silti hyvä. En tiedä siis, mistä mulla on tullut sellainen ajatus, mutta nätin näköinen. Kohtalaisen sysi musta, reilu, ruskeahko kuoha. Haisee muuten aivan kissan ruualle. Ihan kuin jotain mirrinmurkinaa hyytelössä. Hyi hitto. No, katsotaan, mitä se maistuu. Tai sitä voi katsoa, se pitää maistaa. Sigaarikin on sammunut. No ei se mitään. Siitä olisi sanonut vähän muuta kuin kissan ruoan makua tai hajua. On kyllä totisesti erikoinen. Niin onko kuinka moni muuta lasta juonut? Maistuuko oikeasti kissan ruoalle tai haiseeko? En tiedä. No, erikoista. Mitä? Se maistuu täältä tölkistä. No tää juoma ei alkuunkaan kyllä muun maku. Tosi terhakka, väkevä, kitkerä. Hyi saakeli. Ei kyllä ole kissaruokainen, mutta tää on niinku jotain. Ei tosta kyllä ota selvää. Siis tää on ihan järkyttävän paha. En ole kyllä koskaan näin huonoa porteria juonut. Jossain vaiheessa luulin, että en ole koskaan juonut huonoa porteria, mutta sekin päivä tuli. Tästä ei kyllä tästä mausta ei pysty sanoa mitään hyvää. Tää ei ole edes liian kylmä. Tää nyt on ollut täällä parinkympin lämpötilassa jo vajaan tunnin verran jääkaapista otettuna. Tää on ihan siis mukava lämmin, sellainen sopiva. No viileähkö, sanotaan näin. Eli aromeita pitäisi olla ja niitä on, mutta kun ei ne ole hyviä. Siis tämä juoma tuntuu hyvälle siihen saakka, kunnes se on kokonaisuudessaan suussa ja mitä sinne aikoo kerralla ottaa. Sitten tulee sellainen palannut lakritsi ja salmiakki, joka muuttuu semmoiseksi niin kuin vähän jopa piparmiittumaiseksi viileydeksi ja kitkeryydeksi. Ja sitten se muuttuu ihan kitkeräksi, semmoiseksi niin kuin jotain nurmikolta popsis jotain raakaa karviaista. En niitä nurmikolle saa, mutta no, tuossa nurmikolla on noita karvia spensaa, niin siis sieltä ihan semmoinen niin kuin tosi raaka, ihan älytön maku. Tää on kyllä huonoimpia oluita ikinä. Hyvin hitto, siis tuo tuoksu on jo aivan järkyttävä, mutta maku on hirvittävän paha. Siis ei se niin paha, etteikö sitä pystyisi juomaan, mutta en mene takuuseen, että juonko tätä kaikkea vai tekisi mieli, kun kaataa hittoa. Siis tää on pahaa. Mie en löydä tästä mitään hyvää, en kerrassaan mitään. Jotkut ei niin hyvät tuotteet on kuitenkin loppujen lopuksi ihan juotavia. No tää ei oo. Siis ihan hirveä maku jää suuhun, se semmonen niinku. Sellainen tosi outo, kitkerä, palannutta muovia ehkä. Pisteet tulee olemaan hyvät, se on sanotaan, että pisteet olisi niinku 5,5, kun tässä on prosentteja. Mut siihen otetaan, koska tässä ei ole mitään muuta hyvää kuin se, että siinä on prosentteja. Mut koska tää on oikeesti, tää ei ole mautonta, vaan tää on ihan järkyttävän paha, niin otetaan se 5 siitä sitten pois vielä. Ihan kostoksi yhteiskunnalle, eli 0,50. En suosittele kenellekään oikeiden Porter Stout-oluiden ystäville tätä. Jos täällä on joku ystävä täällä juomalla, niin haluaisin oikeesti kuulla ihan rehellisen, ei mitään saivartelua eikä vitsiilyä, vaan ihan oikeesti niin perustelut, miksi tää on sun mielestä hyvää. Tää haisee ihan oikeesti kissan ruoalle. Ja maistuu aivan väkevälle, pesemättömälle vehkeelle suunnilleen. En ole kyllä maistanut sellaista, kiitos kysymästä, mutta ei tätä pysty juomaan. Mua